tervetuloa katsomaan Käsityökorttelin esitystä Taidon tarina. Kun täytin 60 vuotta, tyttäreni Paula ja Pinja toivat minulle lahjaksi isän vanhan matkalaukun, jota hän käytti työkalupatkinaan. Trikoopipo, tuupihuivi ja pahapatikki, kassi, naavalainen. Isäni oli puuseppä ja mummilan tuvan kalusteet olivat kaikki hänen kättensä töitä. Avasin laukun ja mieleeni palasi monta rakasta muistoa ja elettyä elämää ja koettua tarinaa. Olohuoneen sisustuksessa näette tuotteet nojatuolit ja pikkupöytä Nooran Verhoomo, kudottu matto ja tyynyt Tylli, räsymatto Loruloimi, lampon varjostin ja vintaketapettiset rasiat Maheka Design, puiset neulepuikot ja puulaatikot Metkuni ja kasviväreillä käsin värjätyt langat Shaali ja tyyny Jussakka. Taidon tarinanäytöksessä halusimme kertoa teille, kuinka monipuolista ammattiosaamista Suomessa on. Ja tässä näytöksessäkin on vain pieni läpileikkaus kaikkiin upeisiin materiaaleihin ja työtekniikoihin, joita työssämme käytämme. Käsityökorttelilaisia voit löytää pajoilta, ompelimoista, kivijalkamyymälöistä, messuilta ja tapahtumista. Tapasin ensimmäisissä tiedekunnan bileissä Janin, jolla oli hillitön vimma lähteä Interrailille. Meillä oli tiukka budjetti, jota minä tietysti tarkkana tyttönä noudatin. Varppulaukku Hiia ja reppu, valmistettu muuten ihan oikeasta LP-levyistä, Spoilet Records. Nahkamaski House of Simone ja pellavainen, ihana ruusupanta Paulanta, sopii muuten myöskin vaikka vyöksi tai lantiolle. Venetsiassa huomasin, että Jani osti joka kylästä jonkin matkamuiston ja kun laskin rahat Santa Lucian rautatieasemalla, tajusin, että meillä ei olisi varaa enää yhteenkään hostelliyöpymiseen. Yö oli kuitenkin niin ihana, että en edes suuttunut siitä, että viimeiset liirat menivät käsityöläiselle, jolta Jani sen osti. Tuo uniikki pergamentti vyö on design Airi Hietalalta. Torkkusaali Jussakka. Näin siis aikoja sitten Santa Lucian rautatieasemalla nukuimme yömme. Meitä käsityökorttelilaisia voit löytää pajoilta, ompelimoista, kivijalkamyymälöistä, messuilta, tapahtumista ympäri maata. Toteutamme yhdessä käsityökorttelitapahtumia ja pop-up-myymälöitä eri puolille maata. Osallistumme yhteisosastoilla messuille ja tapahtumiin. Ja nyt täällä Suomen kädetaidot messuilla meillä on myös tämä näytös ja vieressä oleva näyttely, johon kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa. Täällä Suomen kädentaidot messuilla meitä käsityökorttelilaisia on yli 100. Esikoisemme Paula syntyi 2 vuorokautta sen jälkeen, kun olin jättänyt graduni. Tunti sen jälkeen, kun pääsin laitokselle ja täsmälleen sinä päivänä, kun laskettu aika oli. Lierihattu, Anjo Allee ja Kyttiislaukku Koseska. Nalle on Metkuni. Jani oli sisuttanut isäni vanhan matkalaukun kehdoksi vastasyntyneellä.
siinä se sitten käänteli päätään meidän yhdistetyssä olohuonekeittiössä ja ihmetteli, kuinka niin pieneen asuntoon voi mahtua niin paljon muistoja ja tarinoita, tavaroita. Käsityökortteli on siis suomalaisten käsityöyrittäjien yhteistoimintaa. Me olemme eri puolilta Suomea ja meitä yhdistää se, että suunnittelemme ja valmistamme tuotteemme Suomessa käsityön. Ja tosiaan yhteensä täällä Kädentaidot messuilla meitä on yli 100 eri tuotemerkkiä mukana. Näyttelyissä, näytöksissä, osastoilla ja myöskin tuolla käsityökorttelin yhteisosastolla. Kaikki näytöksemme mallit ovat muuten itse käsityöyrittäjiä ja heidän jälkikasvuaan. Nyt voisi antaa vaikka pienet aplodit. Paula kasvoi Silvissä ja hän sai Pinjasta pikkusisko, joka oli aivan yhtä villi kuin minä pienenä. Laukku, Aanmaa. Eri kokoisia, eri kuosisia Aanmaa-laukkuja löydät. Iso valikoima täältä messuiltakin. Lasten pipot on Teelikkamentenin pipoja. Heijastinkorut, Tikkerperi ja Taavanainen. Heijastinliivi on Vinkeen ihanaa tuotantoa ja muuten tuota heijastinliiviä löytyy myös aikuisten kokoa. Oho, mitäs sieltä löysi? Lapset löysivät pihavarastosta isän vanhan matkalaukun. Laukusta löytyi vanha puuhöylä. Sillä oli siistitty muun muassa mummulan puupenkit ja pöytä. Puuhöylän ympärille rakentui pitkäksi aikaa puusepän verstas, jossa lapset nikkaroivat jos jonkinlaista ukkoa ja akkaa ja olentoa. Aika kului ja lapset kasvoivat ja unohtivat verstaansa. Laitoin höylän takaisin matkalaukkuun ja vein sen isäni vintille kotoa tilaa viemästä. Käsityöyrittäjiä sen kenties siis useammassa polvessa. Syntymäpäiväni on joulukuun alussa, minkä vuoksi järjestin joulu- ja 60-vuotisjuhlani samana päivänä. Upea lasikoru, uniikki kappale, Noituus Design. Juhlia valmistelemassa essut, ullakkotuotteet, Pamputiskirätti lempirievuksikin kutsuttu ihanuus, keittiön pelastaja ja arjen luksusta Susannan työhuone. Pöytään katetaan myöskin Kirjosillan pöytäliina ja kaitaliina. Jani laittoi tyttöjen kanssa pöytää valmiiksi, kun minä mietin, miltä näyttäisin silloin suurena päivänä 60-vuotisjuhlissa. Pöytään katetaan juhlan kunniaksi ne vähän paremmat lasit, nimittäin HIK-lasit, jotka ovat lasistudio Jan Torstenssonin tuotantoa ja valmistettu kierrätyslasista, eli esimerkiksi virvoitusjuomapulloista. Sopivat muuten myöskin pieneen käteen loistavasti.
lahjakas lahjapakkaus tulee Sallan pajalta. Uniikki sulkarintaneula löytyy sieltä pakkauksesta. Materiaalina on pergamentti, design Airi Hietala. Tuo lahjakas lahjapakkaus on lahjapakkaus, joka kätkee sisäänsä jo tarinan. Se voi kiertää vaikkapa sukupolvelta toiselle. Juhliin kutsuttiin vain perhe, joista jokaisen luona Janin antama kiertävä lahjapakkaus oli jo vierailu. Pakkauksen päällä luki paljon onnea Paula tai vihdoinkin täysi-ikäinen ja hyvää isänpäivää. Lahja palautui ensimmäiselle antajalleen nyt ja mukanaan monta tarinaa ja juhlahetkeä. Lavalla turvavöistä tehty pikkulaukku Turvakluts Roosa B. Pitsilaukku, risako. Paula ja Pinja olivat yhteistuumin tuunanneet isän vanhan työkalupakin ja sen sisältä löytyy minulle niin rakas puuhöylä. Joulupukin kirjeitä kirjoitettiin äsken Juliartin huovutetuilla kynillä ja sienijakkaraan Ahdin tilalta. Tytöt saivat siis hevoset, korvakorut ja joulupukiltaan toivomaansa aikaa isoäidin opiskella jälleen rakasta harrastusta puutöiden parissa. Ihanat korvakorut. Pyörähdätkö vähän? Ne on nimittäin Mariel Designin ajetusta pitsistä tehdyt korvakorut. Ihan oikea isoäidin pitsi. Ihana. Keppihevoset Ahdin tila, tonttulaki Neenuska ja korvakorut Mariel Design. Myös minä juontajana halusin pukeutua tähän suureen juhlaan. Uniikki pukuni on Saaka Designin 10-vuotis juhlamallistosta nimeltään Tekijä Taitaja, voimassaan vahva. Saaka Designin 10-vuotis juhlanäyttelyn näette lavan toisella puolella. Korut ja tablet strap omaa House of Simone mallistoani materiaaleiltaan nahkaa. Täältä Suomen kädentaidot messuilta löydät monta upeaa Suomessa käsin valmistettua asiaa syksyn ja talven juhliin, joululahjoihin ja tietysti omaksi iloksi. Meidät käsityökorttelilaiset tapaat täällä messuilla näytöksen lisäksi monella omalla osastollamme. Yhteisosastolla, viereisessä käsityökorttelinäytöksessä. Kotimainen onkin kotimaista. Ja todella kaikki näytöksemme mallit ovat käsityökorttelilaisia, käsityöyrittäjiä vahvistettuna jälkikasvulla. Kiitos teille ja kiitos teille. Hyviä messuja.